Tervetuloa illan lähetykseen. Aiheena tänään on rakkauden tähden, ja tämä on Christina von Dreyenin sanomaa viime vuodesta, mutta myös tälle vuodelle. Mun nimeni on Katariina Degerman, ja olen ollut kiinnostunut näistä henkisyyden asioista ja henkisyyden lainalaisuuksista 30 vuotta. Ja olen nyt päätoimisesti toiminut tällä sektorilla 20 vuotta. Muun muassa minulla on yritys nimeltään Free Flow Factory, joka on tuottanut tällaisia hyvinvointitapahtumia. Olen ollut Eranovassa kirjakaupassa 10 vuotta myymässä kirjallisuutta, henkistä kirjallisuutta, ja lukenut sitä paljon. Tulee. Ja sitten myös... Saanko laittaa vähän pienemmäksi? Jaha, nyt joku puhuu siellä. Kuva ruutu. Joo. Te, jotka kuuntelette, voitteko pistää sellaisen niin kuin hiljaisuudelle, että ei kuulu tähän lähetykseen. Meitä on aika monta ilmoittautunut, niin kuin vähän yli 100 ihmistä on ilmoittautunut tänään, ja se auttaa, jos kaikki on hiljais, pistää sen niin sanotulle mutelle. No niin, koronan aiheutti sen, että näitä tapahtumia ei pystynyt pitää hirveästi livenä, niin kuin kaikki tiedätte, ja silloin itsekin joudun siirtymään nettiin, ja nyt viime vuonna olen pitänyt montakin kurssia netin kautta, ja sitten näinkin tapahtuu myös tänä vuonna, mutta se, mikä minulla on aina ollut tosi tärkeää, on se, että mistä tämä tieto tulee, tämä henkinen tieto, kuka puhuu, mikä hänen motiivinsa on, ja tämä on johtanut siihen, että mä olen etsinyt todella syvällisesti asioita ja myös mennyt kohtaamaan ihmisiä, joilla on jotain niin kuin paljon kerrottavaa. Ja ne, jotka on mua koskettanut hyvin paljon, on Eckhart Tolle. Olen käynyt hänen seminaareissaan, retriiteissään ja kuunnellut hänen videoitaan, lukenut hänen kirjojaan. Toinen, joka on ollut mulle myös hyvin läheinen, on sellainen kuin Thich Nhat Hanh, vietnamilaismunkki, buddhalaismunkki, joka on perustanut monta luostaria ympäri USAta, mutta pääluostari on Ranskassa. Siellä mä oon oleskellut pari viikkoa ja myös tavannut häntä henkilökohtaisesti. Ja sitten on tämä ihana Lorna Byrne, joka on 10 vuoden ajan olen saanut olla tehdä työtä hänen kanssaan, järjestää tapahtumia hänen kanssaan Suomessa ja ulkomailla, ja sitten myös vienyt ryhmiä hänen luo Irlantiin. Eli Lorna Byrne on irlantilainen mystikko ja enkelitietäjä. No, tämä on nyt, siksi mä puhun myös itsestäni, niin te tiedätte, kuka minä olen, kuka nyt tässä tuo esille jotain. Ja mähän nyt tänään olen innostunut puhumaan Christina von Dreyenista. Ja Christina on siis nuori, 20-vuotias sveitsiläinen nainen, joka omaa moniulotteisen tietoisuuden. Ja hänellä on myös paranormaalisia kykyjä. Hän kuuluu joukkoon tällaisia uusia ajattelijoita, jotka ovat ihmisen evoluution yhden tason sanansaattajia. Ja hänellä on erityispiirteitä muun muassa. Hän on hyvin syvä eettinen näkemys elämästä ja maailmankaikkeudesta, oikein silminpistävää viisautta ja sitten tällaista syvää sisäistä rauhaa. Ja tämä on ollut sellaista, joka on koskettanut minua, ja siksi olen seurannut nyt koko viime vuoden tällaista livestream-lähetystä, mitä Christina on lähettänyt tai videoinut, tai häntä on haastateltu, ja sitten nämä videot on julkaistu YouTubessa. Tietysti olen myös lukenut hänen kirjoja. Moni teistä tietää varmasti tämän hänen ensimmäinen kirjansa, joka on nimeltään Christina, valoksi syntyneet kaksoset. Siis tämä on ainoa Christinan kirja, joka on käännetty suomeksi. Tämä kertoo hänen syntymästä ja sitten siihen ikävuoteen, kun hän oli jotain 12-14-vuotias, jotain tällaista. Hänen elämänvaiheita ja miksi hän on niin erityinen omalla tavallaan. Sitten hänellä on toinen kirja, joka on vain saksaksi, englanniksi ja ehkä joillain muulla kielillä. Ja tämä on The Vision of the God. Of the Good. Ja sitten on kolmas kirja, joka on Consciousness Creates Peace.
Ja tätä tietoa tänään tulee myös näistä kirjoista. Se, mistä mä haluaisin aloittaa, on, että mä yhdessä haastattelussa kuulin Kristiinan puhuvan siitä, että hän sai valita, minne hän inkarnoituu seuraavaksi. Ja hän sai valita 62 paikasta. Eli maapallo oli yksi näistä paikoista. Ja mun mielestä oli aika mielenkiintoista, hän muistaa siis tämän. Ja hän sanoi, että ennen kuin hän inkarnoitui tänne maapallolle, hän oli sellaisessa kokouksessa läsnä. Ja hän sanoi, että kaikki, jotka inkarnoituvat maapallolle, ovat kyllä tällaisessa kokouksessa, jossa katsotaan vähän, että miksi juuri esimerkiksi minä inkarnoidun, että mitä juuri minä haluan oppia, mitä minä haluan kokea, minkälaisia elämän, jos mä oon tietyn rotuinen, tietyn, jos mä oon mies tai nainen, mitä kieltä mä puhun, kaikkea tällaista käydään läpi vähän, jotta mä saisin sellaisen kokemuksen täällä maan päällä, mitä mä oon toivonut, jotta mä kehittyisin, jotta mä saisin uusia oivalluksia siitä, kuka minä oikeasti olen. Ja hän sanoi, että hän muistaa tämän oman kokouksensa. Ja silloin kaksi asiaa oli ne, jotka veivät hänet eteenpäin siinä niin kuin hänen näkemyksessään, että miksi hän haluaa lähteä tänne maapallolle. Ensimmäinen oli sellainen, että hän näki ihmiset täällä maapallolla ja miten vaikeaa heillä on elää täällä. Ja silti ne tekevät rakkaudellisia tekoja myös. Ja hän näki sen rakkauden, joka ihminen on, ja sen rakkauden ihmisen sisällä. Ja hän rakastui, ihastui jotenkin tähän, että on tällaisia olentoja täällä maan päällä, jotka pystyvät ilmaisemaan näinkin paljon hyvyyttä, vaikka voi olla hyvin haasteellista elää maapallolla. Se oli ensimmäinen asia, joka sai hänet niin kuin innostumaan maapallosta. Ja sitten se toinen asia oli sellainen, joka hän kertoi, että hänelle näytettiin, että maapallo tulee menemään tällaisen painekattilan tyyliseen tilaan, missä ihmiset on hyvin niin kuin elävät paineen alaisuudessa. Ja silloin nyt kuulin hänen puhuvan ihan hiljattain siitä, että hän kokee, että nyt tämä pandemia-aikakausi on vähän tällainen painekattila, sellainen kokemus meille ihmiskunnalle. No, joka tapauksessa siinä visiossa näytettiin, että yhtäkkiä siitä koko massasta, ihmismassasta, rupesi näkymään valoa. Yksi valopilkku nousi, sitten tuli jossain muualla toinen valo, kolmas valo. Ja hän näki, mitä nämä valot niin kuin lähti loistamaan siellä maapallon kamaralla. Ja tämä valo lähti siitä, kun se ihminen heräsi. Ihminen heräsi ymmärtämään ja kokemaan, mitä hän todella on. Ja mitä enemmän ihmisiä heräsi, sitä enemmän valoja syttyi maapallolle. Ja loppujen lopuksi tapahtui valon räjähdys. Ja tämä visio kosketti myös Kristiinaa. Ja hän päätti tulla maapallolle. Ja hän sanoo, että hän on inkarnoituna noitunut maan päälle levittämään valoa ja rauhaa. Tämä sellaisena alustuksena, miksi minä jotenkin koin, että tämä resonoi sen kanssa, mihin minä haluan uskoa. Ja siksi mä oon perehtynyt vähän lisää siihen, miten Kristiina näkee juuri tämän tilanteen tällä hetkellä maapallolla, mitkä on ne
tärkeät seikat joka ihmisen elämässä, josta voisi ottaa kiinni ja lähteä eteenpäin niin kuin vaikuttamaan omaan elämään niin, että emme tarvitse tuntea, että olemme uhreja tai että meillä ei ole valintoja, koska meillä on aina valintoja, jos me vaan pystymme näkemään niitä. Nyt on tällaisia tärkeitä määritelmiä, mistä niin kuin Kristiina puhuu. Esimerkiksi tämä, että herääminen. Että hän näki, että ihmiset heräsivät, että ihminen heräsi ja silloin syttyi valo. Eli tämä ihminen syttyi niin kuin valoksi. Mitä se on? Kristiinan näkemyksen mukaan meissä jokaisessa on sielu. Meillä on ruumis, keho, ihmiskeho, mutta meidän sisällä on sielu. Ja tämä sielu on siis puhdasta rakkautta. Ja rakkaus on kaikkein korkein ja voimallisin voima universumissa. Rakkaus on myös sellainen voima, jota ei voi pysäyttää eikä tuhota. Ja meissä kaikissa on tämä rakkaus. Ja kun tämä rakkaus saa ilmentyä esimerkiksi tämän kehon läpi, niin se nostaa, jos tämä se saa vapaasti virrata tästä läpi, niin se nostaa tämän kehon värähtelytasoa, taajuutta. Ja silloin tämä keho ja tämä tietoinen läsnä oleva henkilö, sielu kehossa lähtee loistamaan omaa valoa. Ja nyt tämä räjähdys tapahtuu, kun nämä valoräjähdys, kun nämä valot yhdistyvät. Ja nämä valot pystyvät yhdistymään, kun tarpeeksi monta valoa on syttynyt. Tämä on siis yksi keskeisiä teemoja, mistä hän puhuu. Ja nyt voi kysyä, että miksi emme anna tätä rakkauden valoa virrata vapaasti? No, siinä on se suuri haaste meille ihmisille täällä maan päällä, että täällä on myös mahdollisuus tuntea erilaisia tunteita, ja me saamme erilaisia kokemuksia täällä, kun elämme tätä elämää. Ja kun me saamme kokemuksia, ja kun ehkä meitä satutetaan välillä, niin meidän ympärille tai meidän ytimen sielumme, rakkauden ympärille, tulee tällaisia kerrostumia. Ja nämä kerrostumat toimivat vähän niin kuin suodattimina. Eli mistä nämä kerrostumat koostuvat sitten? Joo, näistä kokemuksistamme, ja niistä syntyy uskomuksia. Uskomuksia elämästä, mitä se on, elämä voi olla vaarallista, tai voin luottaa elämään. Voi olla erilaisia uskomuksia, ja niitä on todella paljon. Ja ideoita siitä, että kuka minä olen, mitä tämä elämä on, miksi olen täällä elämässä tätä elämää, ynnä muuta. Ja kaikki nämä ovat niin sanottuja kerrostumia tässä minun ytimeni ympärillä. Ja nyt minä tiedostan, nyt toinen sana tai käsite, mistä Kristiina myös puhuu, on tietoisuus. Mistä tämä tietoisuus koostuu? Mitä tämä tietoisuus oikeasti on? No, mä otan esimerkki. Tämä tietoisuus koostuu nyt myös näistä meidän kerrostumista. Koska se rakentaa kaikki, mihin me uskomme, niin se rakentuu sellaiseksi niin sanotuksi identiteetiksi meillä. Ja nyt, jos minä katson täältä sisältä, ja mulla on sanotaanko 10 kerrostumaa täällä edessäni ja mun ympärillä, ja täällä ulkopuolella tapahtuu jotain. Nyt jos minä
katson tätä tapahtumaa täältä sisältä, niin mä joudun katsomaan näiden kerrostumien läpi. Ja silloin minä kehitän jonkinlaisen näkemyksen tästä tapahtumasta, mikä oli täällä. Se on mun totuus, mun näkemys tästä tapahtumasta. Nyt sanotaan, että on olemassa toinen henkilö, joka kokee ja näkee tämän saman tapahtuman. Hän on vähän eri täällä, hän on ihan eri ihminen. Hänellä on ehkä 5 kerrostumaa tai 5000 kerrostumaa. Niin hän katsoo tätä samaa tapahtumaa kuin mitä minä katsoin. Ja hän kehittää siitä ihan omanlaisen totuuden. Ja nyt tullaan siihen, että riippuen siitä, minkälainen tietoisuus meillä on, eli miten paljon näitä kerrostumia on tai niitä ei ole, ja mitä näissä kerrostumissa on, niin minä tulkitsen, tai tämä toinen henkilö tulkitsee täysin eri tavalla, tai ainakin vähän eri tavalla, tätä tapahtumaa. Ja se on silloin, minulla on oma totuus, mutta tällä toisella ihmisellä on toisenlainen totuus aivan samasta asiasta. Ja silloin me tullaan siihen, että meillä on kaikki me olemme kaikki oikeassa, riippuen siitä, mistä me katsomme. Okei, ja nyt lisätään tähän. Yksi käsite, mistä Kristiina puhuu paljon, on pelko. Hän sanoi muun muassa ihan nyt viime kuukauden aikana, kuulin sellaisen, että hän sanoi, että hän kokee, että maapallon ympärillä on tällainen harmaa pilvi tällä hetkellä. Ja kun hän katsoo sitä harmaata pilveä, niin hän kokee, että se harmaa pilvi koostuu peloista ja se koostuu ihmiskunnan kentän peloista. Ja tämä pilvi vähän niin kuin painostaa meitä niin kuin, ja alentaa meidän pärähtelytaajuutta, taas meidän tätä taajuutta, mistä mä puhun, jos meillä on se oma taajuus, joka lähtee ja virtaa meidän kautta ja meistä ulospäin, eli se valo. Niin nyt tulee ylhäältä vähän sellaista painostavaa pilveä. Ja jos me samaistumme tai menemme tähän pelkopilveen, niin mitä tapahtuu? Mitä pelko tekee? No Kristiinan mukaan pelko estää minua kuuntelemasta intuitiotani. Ja mikä on mun intuitio? Joo, eli se on mun sydämen ääni, sielun ääni minussa, joka nousee ja kertoo minulle, mitä mun sielu ymmärtää, näkee, haluaa, toivoo, ja mikä tämän sielun elämänsuunnitelma on. No nyt, jos minä, Katariina, samaistun tähän pelkoon, niin mä en kuule tätä ääntä. Ja olen pelon ohjattavissa. Jos sä mietit, minkälainen ihminen on, kun hän on pelossa. Jos sä mietit itse, minkälainen sinä olet, kun sä pelkäät. Niin ainakin itse tulee sellainen, ensin mulle tulee sellainen ajatus, että musta tulee vähän enemmän sellainen putkiaivo. Että vähän sellainen yksioikoiseksi. Ja menen helposti siihen vastakkainasetteluun, että jotain on oikein, jotain on väärin. Ja menen puolustamaan ehkä asioita tai elämän näkemystäni tai jotain vastaavaa. Ja minua on helppo manipuloida, kun olen pelossa. Ja tämä on nyt, kun meillä on nyt siis pelko tila minussa ja rakkauden tila ei voi olla samanaikaisesti niin kuin samassa kehossa. Eli jos mulla on pelkoa täällä, niin paras mahdollinen asia olisi siirtyä siihen rakkauteen, mikä meissä jokaisessa on pysyvästi.
Ja nyt Kristiina sanoo sitä, että moni ei pysty irrottautumaan pelosta. Ja ymmärrän kyllä. Kyse on siitä, hän sanoo, että missä meidän sisäinen ankkurimme on. Onko se meidän työ? Onko se meidän pankkitili? Onko se meidän sielumme, joka on meidän todellinen itsemme? Jos se on siis, jos sun ankkuri on ulkoisessa maailmassa, fyysisessä maailmassa, niin silloin kaikki muutokset maailmassa, siis sun elämässä, ovat hyvin uhkaavia. Mutta jos me olemme ankkuroineet meidän sisäisen ankkurimme, sieluumme, niin pystymme näkemään valintoja ja silloin pystymme myös tekemään muutoksia. Mennään vielä myöhemmin siihen, mitä keinoja on, että sä voit harjoittaa sitä, että pääset pelosta rakkauden ytimeen, sielusi ytimeen, rauhaan sinussa. Niitä keinoja on monenlaisia, mutta tämä on nyt ensin tämä niin sanottu teoria siitä, että miten kaikki on rakentunut, jotta sä pystyt tietoisesti vaikuttamaan, koska sinun tietoisuutesi pystyy näkemään vaan sen, mitä nämä sinun suodattimet antavat sinun nähdä. Eli jos sun suodattimet on rakentuneet niin, että joku tietty asia ei ole mahdollista, niin sun tietoisuudessa tämä asia ei ole mahdollinen. Ja siksi ainoa tapa tehdä muutoksia näihin meidän suodattimiin, jotka oli muun muassa meidän uskomukset, on, että huomaamme, että meillä on tällaisia uskomuksia, ja sitten niitä voi lähteä muuttamaan tarkkailemalla itseään. Muun muassa kouluttaudun life coachiksi valmentamossa viime vuonna, ja siellä tutkimme juuri, mitkä meidän uskomukset olivat, tai siis jotkut uskomukset. Tietysti kaikki uskomuksia ei tarvitse lähteä muuttamaan, vaan ne, jotka estävät meitä. Eli on olemassa tosi hienoja uskomuksia. Esimerkiksi, että mikä oli yksi esimerkki, mitä mä mietin. Että kaikessa, mitä tapahtuu, on jotain hyvää. Jos sä uskot näin, niin sä pystyt myös näkemään kaikessa, mitä tapahtuu jossain vaiheessa jotain hyvää. Ehkä ei juuri, kun se tapahtuu, mutta kun vähän aikaa on kulunut, niin sä saat sellaisen etäisyyden, sit katoppas. Joo. Joo. Tässä oli yksi ihminen yhdessä tällaisessa haastattelussa Kristiinan kanssa, joka kysyi, että miten voimme ylläpitää taajuuttamme, jos meitä ympäröi negatiivisuutta. Ja se on ehkä vähän sama, että jos on hyvin paljon sellaisia pelokkaita ihmisiä tai sellainen ympäristö, joka on hyvin pelokas tai negatiivinen. Ja silloin hän sanoo, että sen pystyy tekemään, että kaikki on kysynyt näkökulman muuttamisesta. Eli sä voit muuttaa näkökulmaasi johonkin ja tällä tavalla muuttaa sun omaa taajuuttasi. Joten aina on keinoja. Ja tämä on lohduttavaa, koska jossainhan Kristian myös puhuu siitä, että meillä on
vastuu ylläpitää tätä yhteyttä tähän meidän rakkauteen, ja jotta me pystymme sen tekemään, niin me emme saisi päästää irti tästä toivosta. Eli toivoa on aina. No mitkä oli nyt nämä pääviestit, Kristiinan pääviestit tällä hetkellä? Ensimmäinen. Pelko ei koskaan ole vastaus. Tämä on mun mielestä aivan ihanaa. Muista se, kun sä oot pelossa. Muista, että älä tee tärkeitä päätöksiä silloin. Yritä kaikin keinoin hengittää, olla läsnä, löytää jotain, joka saa sut takaisin tasapainoon, takaisin tähän sun omaan koreen sisäiseen sinuun, jossa kaikki on aina hyvin. Esimerkiksi tässä hetkessä, sä nyt kuuntelet, mitä puhun, ehkä istut kotona, ehkä oot maate kotona, mutta musta tuntuu, että te kaikki, jotka kuuntelette, voitte tässä hetkellä kokea, että kaikki on turvallista, missä te olette, missä te vaan istutte, elätte, olette. Kaikki on turvallista, mikään ei teitä uhkaa. Ja voitte rauhassa hengittää, keskittää teidän tietoisuuttanne, havaintokykyänne esimerkiksi tähän osaan itsessäni, eli tähän sydämen alueelle, sydän chakraan, jos haluaa puhua chakroista. Hengittää käden alle ja tunnistaa, että täällä joku sydän sykkii ja täällä sisällä kaikki on aivan hyvin. Ehkä ulkoiset tekijät voi olla haastavia, mutta täällä oikeasti kaikki on tässä hetkessä täysin oikein ja hyvin. Eli pelko ei koskaan ole vastaus. Toinen Kristiinan viesti on, tärkein asia on ylläpitää valoa elämässä. Ja miten me ylläpidetään sitä valoa? Taas pyrimme siihen kuuntelemaan intuitiotamme, kuuntelemaan sisäistä viestiä ja toimimaan sen mukaisesti. Tietoa on tosi paljon. Se ei riitä, että meillä on tietoa, että luemme, käymme kursseja ja kaikkea muuta. Se vasta on ensi askel. Se on tärkeää, että mitä sä teet tällä tiedolla. Ja nyt sama, mitä tietoa täältä nousee. Sä voit ruveta kuuntelemaan sitä, käydä kursseja ja oppia sitä esimerkiksi, tai itse opetella sitä jollain tavalla. Ja sitten on se, että miten sä laitat sen käytäntöön. Mitä se merkitsee sulle tämä tieto, tai se kirjatieto. Eli mitä se saa aikaan sun arkielämässä? Mitä se merkitsee juuri sinulle, joka nyt kuuntelee? Silloin sinun valosi lähtee hetki hetkeltä ja tekojen perään aina niin kun se rupeaa laajenemaan ja kirkastumaan. Ja meidän fyysinen kehomme on erityisen tärkeä väline heijastaa ja levittää tätä valoa. Sitten on kolmas tärkeä pointti. Koostumme rakkaudesta ja sitä ei voi tuhota. Hän sanoo tässä, että ensin pitää saavuttaa uskoa ja luottamusta. Ja se on tällainen niin kuin alkuvaatimus siihen, että voi säteillä rakkautta, että voi säteillä valoa. Ja
Tämä oli muuten mielenkiintoinen. Joo, että emme saa menettää uskoamme. Se, mitä nyt tapahtuu maapallolla, on, että on yritys pysäyttää rakkauttamme. Rakkaus ei voi, sitä ei voi pysäyttää täydellisesti, mutta sitä voi hidastaa. Tämä mun mielestä oli mielenkiintoista sanottu, että rakkautta ja rakkauden virtausta voi hidastaa. Ja siksi meillä on vastuu siitä, että me pidämme tämän rakkauden niin kuin virtaavana. Ja neljäs. Voimme aina pyytää apua näkymättömiltä auttajiltamme. Ja tämä vie meidät siihen, että miten Kristiina näkee, että mitkä ovat meidän näkymättömät auttajat. Ja hän sanoo, että meillä kaikilla on tällainen, kaikilla on ryhmäauttajia. Ja ensin hän puhuu suojelusenkelistä. Jokaisella meillä on suojelusenkeli, joka suojelee meitä. Se kuiskaa meille korvaan, mitä olisi meille parhaaksi. Ja sitten on meidän tehtävä, toimimmeko niin vai ei. Se on vähän tämä omatunnon ääni. Koska se voi olla, että se voi välillä olla vähän haastavaa, että minun pitäisi toimia tietyllä tavalla, mutta se olisi silti pidemmän päälle myös minulle ja muille parhaaksi. Mutta ehkä ei aina haluta. Ei haluta kuunnella sillä korvalla. Mutta niin Lorna Byrnekin sanoo siitä, että hän ei ole koskaan nähnyt ihmistä. Hän näkee siis enkeleitä fyysisinä olentoina joka päivä. Ja hän sanoo, että jokaisella ihmisellä, hän on 65-67-vuotias nainen, niin hän on koko ikänsä, hän on nähnyt näitä enkeleitä ja hän ei ole koskaan nähnyt ihmistä ilman suojelusenkeliä. Eli sinulla on sellainen. Voit uskoa tai ei, mutta voi, miksi ei haittaa ainakaan niin kuin, kokeilla, että onko minulla jotain niin kuin hyötyä siitä, että minulla on, mahdollisesti on suojelusenkeli. No niin, Kristiinakin puhuu siitä, että jokaisella on suojelusenkeli. Sitten hän puhuu, että jokaisella on myös henkioppaita, ja hän sanoo, että ne eivät ole kaikki tietäviä, mutta he usein tietävät enemmän meidän elämänsuunnitelmasta kuin mitä me olemme vielä muistaneet itse. Ja ne oli myös mukana nämä oppaat silloin siinä kokouksessa, mistä hän puhui, eli ennen kuin synnymme, niin nekin oli mukana siinä kuulemassa, mitä juuri tämä sielu haluaa kokea ja toivoo oppivansa tämän elämän aikana. Ja nämä oppaat vaihtelevat elämän aikana, koska joskus tarvitaan erityylisiä oppaita tiettyyn aikakauteen elämässä, ja taas sitten sen ne voi vaihdella. Sitten hän puhuu runners, juoksijoista. Mä oon kääntänyt sen juoksijoiksi. Eli juoksijat, ja hän sanoo, että ne on sellaisia, niitä voi laittaa tekemään, siis annat niille tehtäviä. Ja ne toimittavat tehtäviä, että sä voit niinku, ne valmistelee jotain. Annat vaan tehtävän, sitten ne lähtee toimimaan. Ja ne on hyvin, hyvin seikkaperäisiä. Että hän puhui omasta runnersista, eli juoksijasta, joka ei koskaan liikkunut sieltä. Hän näki sen aina, mutta ne muut lähti aina, mutta tämä yksi ei lähtenyt. Ja sitten se jossain vaiheessa sanoi, että sitten kun hänellä oli joku tietty juttu mielessä, mitä piti tapahtua. Ja sitten hän niinku oikein niinku syventyi siihen, Kristiina. Niin sitten yhtäkkiä, ja sitten hän sanoi, että tällaisen mä tarvitsen nyt apua. Että nyt juoksijat, lähtekää tekemään tätä, toimittakaa tätä, niin silloin tämä yksi lähti. Eli se oli hyvin selkeä asia, mitä juuri tämä juoksija oli tarkoitus tehdä. Eli mä itse vaan olen miettinyt, että Lorna Bynne puhuu näistä työttömistä enkeleistä, joita sä voit työllistää. Ja mulla on vähän sellainen hutina, että voisi olla, en mä tiedä samasta asiasta, tästä mä en tiedä. Sitten oli valoparantajat, ja tämä oli ihanaa, eli parantaja oli olennot, ja me voimme pyytää parannusta, ja siis kun meitä parannetaan,
mä tiedä, fyysisesti, henkisesti, millä tasolla vaan, niin se parantaa meidän valoa ja taas valolähetystä, valon parantajat. Ja sitten oli tällaiset ritarit ja elementaalit, jotka ylläpitävät tietoisuuden kenttiä. Ja jotenkin tätä mä en tiedä niin tarkkaan, mitä se oli, mutta tällaisia kaikkia valotyöntekijöitä, valoolentoja on meidän käytettävissä, mutta meidän pitää pyytää. Ja meidän pitää myös määritellä tarkoin, mitä me tarvitsemme, mitä me johonkin asiaan. Ja silloin heillä on lupa toimia. Ja sitten se on myös hyvä, jos me uskomme, että ne todella pystyy tekemään jotain. Että niillä on helpompi toimia, jos me uskomme heihin. Se oli tämä, että voimme aina pyytää apua. Sitten viitonen sivutin sitä, eli kaikessa mitä tapahtuu on jotain hyvää. Ja sitten kuudes. Olisi hyvä muistaa elämän suunnitelmamme nyt, että elämällämme on isompi tarkoitus. Ja silloin häneltä joku kysyi, että miten sä voit tietää, että oot sä ymmärtänyt sun elämän suunnitelmaa. Ja hän sanoi, että jos sun elämä on tämän tyylinen, niin luultavasti et oikein elä elämän suunnitelmasi mukaisesti. Ja silloin hän listasi, että olet masentunut, ilman ideoita, tyytymätön itseesi tai ympäristöösi, et innostu, et ei ole innostusta, elämän ilo puuttuu, sulla on liikaa stressiä, tunnet, että olet jumissa, elät menneessä, ei tässä hetkessä, olet helposti ulkoa ohjattavissa. Ja nämä on vähän sellaisia merkkejä, että nyt kannattaisi jollain tavalla löytää hiukan toisenlainen polku elämässä. Kun taas, jos sun elämässä on elämän iloa, innostusta, seuraat sisäisen äänen ohjeita, toteutat asioita intohimoisesti ja määrätietoisesti, sulla tulee déjà vu, tällaisia kokemuksia, sä oot vastuuntuntoinen, täynnä ideoita, olet luova, sulla tulee paljon synkronointia elämässä, silloin sä olet, muistat sun elämän suunnitelman ja sä toteutat sitä. Ja nyt keinoihin. Meillä on vielä joitakin minuuttia jäljellä. Mitkä ovat ne keinot, jolla voimme siirtyä pelosta rakkauteen, jolla voimme kaiken vaikeuden keskellä silti loistaa vahvasti omaa valoamme ja toteuttaa rakkauden tekoja, koska silloin sä itsekin olet onnellinen. Mitkä ne ovat ne keinot? Hän listasi aika monta niitä. Yksi oli, että voit luoda rinnakkaisyhteiskunta. Mitä se on? Hän sanoi, että olisi hyvä viettää aikaa sellaisten ihmisten kanssa, jotka näkevät elämän niin kuin sinä näet sen. Ja esimerkiksi tänä iltana, niin uskon, että tänne on tullut vaan sellaisia ihmisiä, jotka ajattelevat vähän tämän suuntaisesti elämästä, kuin mitä nyt mistä Kristiina on puhunut. Elikkä, ja vaikka te ette näe toinen toisianne, me olemme silti kentässä, me olemme kosketuksessa toinen toisiimme. Mutta tietysti myös fyysisesti voi olla yhteydessä, voi puhua puhelimessa, olla yhteydessä monella tavalla. Eli viettää aikaa sellaisten ihmisten kanssa. Ja toinen asia, mitä hän sanoo, että olisi hyvä auttaa toinen toisiamme. Silloin
meillä syntyy se tunne, että meitä nähdään ja tässä, ja se on helpompaa ylläpitää omaa valoa, jos emme ole yksin. En ole yksin. Ja sitten yksi, mitä hän sanoi, että käykää läpi tätä pandemian kautta, tätä aikaa maapallolla juuri nyt niin hyvin kuin vaan pystytte, menettämättä toivoanne. Ja tähän me tarvitaan todellakin sitten taas se, että autetaan toinen toisiamme, ollaan läsnä toinen toisillemme. Sitten hän sanoi, että ankkuroi valoa. Ja miten tämä voi tapahtua? Mä voin vähän palata heräämiseen. Hän puhui heräämisestä ja hän puhui siitä visiostaan, että kun tarpeeksi monta valoa näkyy siellä maapallolla, niin yhtäkkiä se valo, siitä tuli valomeri, valoräjähdys. Ja silloin se tapahtui silloin, kun ihminen, jokainen valo syttyi palamaan, kun hän heräsi. Eli herääminen on muistamista, joka tapahtuu vaiheittain, kun tarkkailet itseäsi. Muistat, kuka oikeasti olet. Ja tämä on todellakin palaaminen koko ajan tänne sisäänpäin. Sitä voi tehdä ihan minuutti kerralla, vaikka kesken työpäivän. Ihan niin kuin me tehtiin tässä 20 minuuttia sitten, me sanottiin, että nyt laita käsi tähän näin esimerkiksi. Hengitä käden alle. Kokoa sun energia sun ympärille. Hengitä tietoisesti 2-3 kertaa ja ajattelet ainoastaan sitä, että sä hengität ja sun käsi täällä. Sä voit tunnistella, mitä susta tuntuu. Voi olla, että on kireyttä. Voi olla, että on vähän epämukavuutta, mutta sinä et ole tämä kireys, sinä et ole tämä epämukavuus. Sinulla on vaan tällainen kokemus juuri nyt tässä kehossa. Sinä olet jotain muuta. Ja se, mitä sinä olet, se on rauhassa, sillä on kaikki hyvin ja se kokee nyt tämän ja se hengittää juuri tässä ja nyt. Ja tällä tavalla sä tankkaat sitä omaa valoa. Omaa toivoa ja sä ankkuroidut valoon. Ja on tärkeää muuttaa voimattomuuden tunnetta. 45 minuuttia menee näin nopeasti. Se mä haluan palata hiukan alkuun ja siihen, että mitä me voimme tehdä. Ja itse olen nyt kaikessa, mitä mä teen työkseni tällä hetkellä, on sitä, että mä haluaisin auttaa itseäni, mutta kanssakulkijani siihen, hetkestä hetkeen, että miten hän löytää sen sisäisen valon, sen sisäisen äänen, joka on juuri hänelle se oikea viesti, miten juuri hän kuuluu elää tässä ja nyt ja toteuttaa sitä, mitä hän on tullut tänne toteuttaakseen. Mutta siihen vaaditaan läsnäoloa. Tietoisuuden avartamista, joka tapahtuu just sillä tavalla, että sä koko ajan kuuntelet ja olet tarkkaavainen siinä, että mitä tapahtuu minussa ja mun ulkopuolella. Ja missä minä liikun tässä kentässä, missä minä lopun ja missä joku muu alkaa. Kaikkia näitä asioita. Ja haluan vaan lopuksi sanoa, että tulen tälläkin toinen päivä helmikuuta 2022 aloitan 3 kuukauden tällaisen kurssin,
jossa nimenomaan mennään kuuntelemaan ja löytämään sen sielumme äänen. Siihen voi vielä ilmoittautua. Ja sitten Enkelikartanossa koulutamme Terhi Elon kanssa energiahoitaja, enkelienergiahoitajia. Se on 8 kuukauden kurssi. Ja sitten teen myös tällaisia retriittejä siellä. Eli tämä minusta, mutta myös Kristiinan viesti. Ja Kristiinaa voi kuunnella YouTubessa. Hänellä on nettisivut kristiinavondrajen.com vissiin, tai onko se CH, hän on siis sveitsiläinen. Se löytyy kyllä googlaamalla. Ja sitten tietysti hänellä on ne kirjat. Ja yksi niistä voi saada myös mun kautta, eli tämä suomenkielinen teos, joka on Kristiina Valoksi syntyneet kaksoset. Mutta kiitän teitä kaikkia tästä, että tulitte mukaan. En voi muuta sanoa kuin kaikkea hyvää tälle alkaneelle vuodelle. Kaikki mahdollisuudet on olemassa ja sinussa elää vahva rakkaus. Seuraa sitä ääntä ja vapauta itsesi elämään ihmeellistä elämää. Kaikkea hyvää teille kaikille. Nähdään. Kiitos. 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 Kiitos kaikille. Moi. Kiitos, kiitos. Kiitos, kiitos. Ihanaa kuulla teidän äänet, kun täällä on vähän yksin tällä puolella välillä. Kiitos. Hei, kiitos. Kiitos, hei hei. Kiitos, tack så mycket. Hei hei. Kiitos, hei. Ihanaa kuulla. Kiitos paljon, hei hei. Hei hei, hei rakas. Kiitos, Katariina. Kiitos, kiitos. Mä en tiedä, että puhuu, mutta kiitos, kiitos. Susu täällä, no, Susu täällä huutelee. Niin, voi ihanaa voi. Kuulla teitä kaikkia. Nähdään pian, mä laitan sinulle viestiin. Joo, hyvä, nähdään. Mä en tiedä, kuka se on, mutta nähdään, nähdään. Nähdään, nähdään. Joo. Sitten kerron. Hyvä, moi moi. Kiitos.